Hyvää päivää, arvoisat katselijat. Saan esitellä meidän tämänpäiväisen raitomme. Aloittakaamme tästä hienosta yksilöstä, joka vetää keulaa. Jo 12 vuotta vanha nuusku. Mahtava ajettavuus ja sitäkin lupsakampi luonne. No ei vaiskaan, eihän sillä mikään hyvä ole mennä teniin sillä lailla. Mutta nuuskun perässä meitä löytyy alias Tuomas. Tuomas tuo luottoyksilö. Ei missään paikoissa turhaa kainostele. Ja aina valmis menemään vaikka kaivoon. Tuomaksen perässä meiltä löytyy Täplä. Tuo jo 9 vuotta vanha härkä temppuili ja teni aikansa, kunnes allekirjoittanut sille piti pienen koulutuksen ja sen jälkeen toiminut kuin junan vessa. Ja täältä Täplän perästä viimeisenä raidosta meiltä löytyy Yrjö. Tuo luottoporo, joka aina perässä pulkkaa kiskoo. Hieman ehkä vihainen kaveri, mutta sitäkin lupsakampi ja parempi ajettava. Toisena keulana meillä on täällä Sykkyrä. Vanha sananparsi kuuluu, että probably the best, but Tuomas is better. Tämä niin sanottu joulupukin poro hyppää vaikka autoon, rekeen tai minne lie, ja siltä ei jää mikään homma tekemään. Ja kuten Lontoota puhuskellassa, niin however Sykkyrän perässä meillä on pikku Allu. Allu tuo Unarin lahja Lapin matkailulle. Pieni mutta sitkeä sissi ja hieman on näitä teppurointeja aina esiinkin. Allun perässä meillä on tämä alati mussuttava ja syövä aituri. Aituri, tällainen suursyömäri, joka hieman vastahakoisesti aina kiskoo, mutta kuitenkin on aina päästy periin saakka. Ja tarkoitan perille saakka. Ja sitten hieman omituisempi, tulkaapas lähemmäs. Aiturin perästä me löydämme niin sanotun Black Leafin. Ja tämä se vasta mielenkiintoinen poro onkin. Siinä on nähkäs Brempon jarrut, kutoskone, vauhtia ja vaarallisia tilanteita piisaa aina niitä halutessa. Vaikka kylläkin tämä on yksi huonoimpia keulaporoja, mitä meiltä löytyy, mutta jostakin syystä aivan sitä tuppaamme taluttamaan. Se on nyt siirretty tänne perälle ja toivoakkaamme, että kaikki menee hyvin. Mutta sellaista tänään.